Tämä hento kukanvarsi kiehtoo minua, niin myös tämä tavaton kukka, tämä suunnattoman kaunis kukka, joka kukkii lyhyen ajan ja sitten vaan putoaa maahan. Olen erittäin lumoutunut unikosta. Tämä on maatunut unikon nuppu, joka oli siirtolapuutarhan kompostissa. Pidän siitä hyvin paljon, toisaalta koska se oli vahinko, että siihen tuli reikä. Mutta jos katsoo sen sisälle, näkee reikään säteilevän valon. Sen sisällä on sametin pehmeä musta pinta, joka sointuu tähän kuulotettuun mustaan pintaan. Se on mielestäni oivallista. Värisävyt, rytmit, soinnut, sävelten välinen hiljaisuus. Jan Janssonin musiikin inspiroima. Minua houkuttelevat välit ja välimatka kertoo tapaamisesta minun ja näkemäni aiheen välillä. Gotska Sandössä on ranta ja tämä ranta on ollut meren ja maan välissä oleva leikkipaikkani. Olen tutkinut leikkimistä ja leikkimisen merkitystä luovassa toiminnassa. Arkkitehtuurissa, taiteessa, kielessä sekä musiikissa esiintyy välejä tai taukoja. Mikäli taukoja ei olisi, musiikki ei voisi toimia. Kielessä täytyy myös olla taukoja, sekä ehdottomasti kahden ihmisten välisessä suhteessa. En etsi aiheita, ne tulevat luokseni. Kun olen huomioinut ne, on itsestään selvää, että palaan niihin uudelleen. Kysyt, minkä takia sinä maalaat? Miksi en? Sehän on kolmas äidinkieleni. Urbaani legenda. Väritetty kertomus tummista sävelistä ja valoisasta huumorista. Tämä hiekkakuva on nimeltään höyhenet. Satuin löytämään kauniita lintujen sulkia. Gotska Sandön pohjoisosassa on paljon lintuja. Toiset näkevät tässä navan, toiset ehkä muita aiheita. Pimeys, joka katoaa tunneliin, se on tietysti todellisuudessa suurempi, mutta muuten kaikki on kuvattu suoraan paikalta. Simpukat ja rannalla oleva kivet ovat minulle merkittäviä. Olen aina rakastanut rannoilla kävelemistä ja kivien poimimista. Se merkitsee paljon ja inspiroi minua tässä teoksessa.
Tässä käsivarret kohoavat kohti taivasta. Musta ja valkoinen voi myös esittää äärimmäisyyttä elämän ja kuoleman vastakohdissa. Taivasta kohti, kaipuuta jonnekin.